Morjes! Mä oon Andras Pas, moro, ja tervetuloa seuraamaan uutta jaksoa Leffamättöä. No niin, moro, mä oon Ville, ja tänään me teemme mitä? Mä ajattelin, että tehdään niin semmoista safkaa, millä ihan meillä jokaisella suomalaisella on varmaan jonkinnäköinen kosketuspinta kautta kokemus. Kalia ja makkara vai? Ei, vaan perunaa ja nakkikastiketta. No niin, hei vittu, kuulostaa kyllä hyvältä. Niin. Mutta tämä on siinä mielessä erikoista, että tämä on sitten ihan täysin vegaaninen, että tässä on mitään eläinperäistä, että tämä on täysin vegaanista safkaa. Kuin sä oot keksinyt silloin, että sä et pistä juustoa tuolta kilo. No, nyt mä jätin juustot pois ja ajattelin, että tehdään ihan tämmöistä. Eli kastikkeeseen tulee sipulia, 2 kappaletta. Ja mä ajattelin, että tehdään vähän kirpeämpi, niin laitetaan chiliä. Joo. Sitten kaura, kasvis. Sekoite, 3 purkkia. Nom nom. No mä otin omat rypsiöljyt ja sitten mä laitan sitä omaa vibaa, eli mä laitan ketsuppia siihen sekaan, niin siitä saadaan vähän väriä ja tomaatin makua. Ai jee. Siitä tulee aika hyvä. Ja sitten tästä löytyy itse kasvisnakit. Joo. Nää löytyy K-supparista ja nää on aika edulliset omasta mielestä. Sitten perunat tietenkin keitetään tässä, perunat. Ja sitten siihen tulee sitten kylkiäiseksi vielä venäläisiä suolakurkkoja. Mä alan kuoriin perunoita ja meillä on vieras täällä. Niin, morjensta! Morjens. Tervetuloa tänne Leffamättöön, eli Artturi, moi! Artturi Ruutten, kyllä. Joo, eli kerros vähän itsestä. Sä tulit pitkän matkan takaa tuolta oikein Turusta. Oikein Turusta, kyllä. No niin. Ja odotan niin olla tätä Andresin Leffamättöä ja tänään meillä aiheena on sitten keskustelussa soturit. Ui, The Warriors, eli Walter Hillin elokuva vuodelta 79, ellei väärin muista. Ootko nähnyt aikaisemmin kyseistä? Juu, varmaan tusinan verran kertoja, kun on katsonut ton, ja viimeisin kerta oli nyt junassa, kun tulin tänne. Joo. Netflixistä se löytyy tällä hetkellä, ja on ihan tuoreessa muistissa toisin sanoen. Joo. Niin, Joo. Mielenkiintoinen keskustelu varmasti syntyy. Joo. Tämä on kyllä semmoinen kulttileffa. Mä oon itsekin nähnyt ton niin kuin varmasti, en mä varmaan ehkä tusinaa kertaa, mutta sanotaan, että enemmän kuin 5 kertaa olen varmasti elämäni aikana nähnyt. Ja niin Andes varmaan on nähnyt Warriors-elokuvan kyllä. Monta. Tässäkin Warriorsissa on mun mielestä maailman parhaat jengit kyllä. Ja siis mua nauratti, kun mä olin, että ei vitsi, onks nää niinku oikein tosissaan, tiedätkö? Siis alussa kun menee, niin kun siellä oikeesti joku bilehile-porukka tulee sieltä. Niin joo, joo. Että joo. Sitten on ihan viimeisen päällä, niin kun, että yksi jengiporukka tuollaisi, sitten on mimmiporukka, sitten on se bisisporukka. Kyllä, joo, Baseball Furies ja... Joo, kaikenlaista löytyy. Niin joo, siis se rullaluistelijat, ja mitä, mä en muista sen jengin nimeä nyt, mutta... Mun mielestä aivan mahtava nämä Baseball Furiesit on mahtava jengi. Niin kun, siis, mieti, jos nämä tekee tämmöisiä juvenile-rikoksia, tiedätkö, vaikka niin pöllii jonkun auton, niin siis ei ole kauhean vaikea löytää näitä kavereita. No koska... ei, naamamaskit ja kaikki. Mulla tulee aina, mun mielestä se on sen leffan tyylin parhaita kohtauksia, jos kun nämä Baseball Furiesit tulee paikalle, koska mulle tulee vahvasti toi... Kellopeli Appelsin. Joo, hieman ehkä joo. Ja siis aivan varmasti toi Enzo G. Castellari on ottanut vaikutteita Bronx Warriors, tietysti ihan nimeä myöten. Niin kun, siinä oli lähes samanlainen jengi mun mielestä Bronx Warriorsissa kuin tämä Baseball Furies. Joo, no siinä muistin niin. noin rullaluistimillakin paineleva jengi, niin sehän nyt aika suoraan. Tosin ehkä niin kun, Bronx Warriors on ehkä se on enemmän fantasian puolelle menevä elokuva. Joo, kyllä. Siinä missä taas Warriors on ehkä niin kuin enemmän realismiin. Joo, hieno se niin kuin 70-luvun lopun New York, mikä siinä joo. näkyy, niin on kyllä mestattu vähän rempassa ja kaikki on vähän nuhjusta ja. Joo, siis mun mielestä grittyä. Kyllä, siis gritty olisi oikea sana kuvailemaan sitä niin kuin miljöötä, siis todellakin, että ja siis semmoinen tosi lohduton paikka, että se ei anna paljon, niin kuin, siellä ei paljon semmoisia niin kuin, tiedäkö, sosiaalista aktiviteettia tiedäkö, niin kuin, nuorisolle. Joo, kyllä. Ei todellakaan ole virikkeitä kauheasti. Ei, niin. Mikä on sitä ajanut heidät tuommoisiin muunlaisiin virikkeisiin. Olisi mielenkiintoista tietää, että kuinka realismiin pohjautuva toi on, niin kun, tiedätkö, että oliko oikeasti jengiskene New Yorkissa tohon aikaan, oliko se noin... No, niin kun... Miksi ei olisi? Niin, ja itse asiassa tuosta olen joskus lukenut tuon tekemisestä semmoisen
anekdootin, että siellä niitä piti, kun ne kuvasi sitä siellä New Yorkin kaduilla, niitä piti palkata semmosia jotain, ei nyt konsultteja, olisikohan se mainittu jotenkin advisors, joo, jotain tämmöistä. Jotain jengiläisiä. Niin, että minne ei kannata mennä kuvaamaan, joo, jengi asut päällä, muuten niin kuin lähtee kamerat ja kaikki niin kuin tapetaan tyyliin, joo, tai joo, hakataan, mitä ikinä. Niin kuin. Että semmoista siitä ainakin on kuullut. Että kyllä siellä sitten on pakko olla niin kuin sitä jengiskeneä ollut silloin. Että... Mm. Ja siis niin kuin, kyllähän toi elokuva, niin kuin, miten tässä niin kuin, hienosti kerrotaan tässä suomalaisen VHS:n takakannessa, että nerokas mestariteos väittävät toiset. Arvioi itse. Elokuva on vaarana yhteiskunnallemme, sanovat jotkut. Niin kuin sanotaan näin, että tota, siis tavallaan niin kuin voi perustella sitä, että niin kuin, okei, siis se on sen aikaisesta niin kuin nuorisokulttuurista kertonut, että okei, silloin oltiin valmiina heti meneen tappeluun, tiedätkö, joo, että niin kuin, kyllä. Ja varmaan Suomessakin, tämähän oli kielletty, tiedätkö, varmaan peräti kahdesti, tiedätkö, että, niin kuin, että tätä ei tuoda niin kuin Suomeen nuorisoa turmelemaan tätä elokuvaa. Joo, Suomen elokuvatarkastamo kielsi aikoinaan filmin esittämisen elokuvateatterissa, mutta joo, tässäkin, juu, kyllä. Niin. Mikä on hölmö. Niin, no, niin, mutta tavallaan kun ajattelee sen aikakauden niin kuin vinkkelistä, niin onhan se tavallaan raju ja varsinkin niin kuin nimenomaan suunnattu nuorisolle, että vähän niin kuin tällä, katsokaa. Joo, ehdottomasti niin, suunnattu nuorisolle, niin, juu, sepä se. Ja mun mielestä se on hyvä, ei ollenkaan niin kuin tuulasta temmattu vertaus, niin kuin verrataan niin kuin saman vuoden, onko saman vuoden vai edellisen vuoden, Saturday Night Feveriin, tiedätkö, niin kuin, sekin on myös, joo, New Yorkilainen nuorisokuvaus. Kyllä, mutta se tuli 7-9, niin. On se 7. Niin, niin. Juu. Mutta se taas niinku kertoo ehkä vähän niinku paremmista piireistä tulevista nuorisosta, joo, että niinku mikä on itse asiassa hauskaa, niin tässä on semmoinen kohtaus, kun on siellä metrossa, juu, joo, varmaan olit menossakin ehkä siihen. Mä olin menossa siihen. Joo, joo. Ja sitten sieltä tulee tätä niin kuin se tavallaan diskokulttuuria edustavaa niin kuin tätä vähän niin kuin keskiluokkaisempaa niin kuin pariskuntaa kaksin kappaleen siihen metroon, ja ne käy siinä semmoisen silmään. Mun mielestä yksi filmin mielenkiintoisempia kohtauksia, kun kattelin tuossa, että mä niin kuin, siis, mitä siinä yritetään kuvata, siis tavallaan niin kuin, semmoista niin kuin, kuilua näiden välillä, joo, tiedätkö, niin kuin, ne on täysin eri maailmoista, kyllä, tuleva, kyllä, porukka, tiedätkö, niin kuin, ne kohtaa siinä, ja siis se muija sulkee silmänsä, ja se varmaan toivoo, että ne katoaisi. Joo, juurikin tämä, niin. Joo, se on se homma siinä. Niin. Että ne on niin kuin jotenkin edustaa niille niin kuin vittu sitä pahinta paskaa ja varmaan varmaan niin kuin ihan toisin päin. Joo, joo, niinpä. Tavallaan semmoinen niin kuin ylittämätön kuilo, joo, niiden välissä. Huomasitteko, että tota, kyseessä leffassa ei ollut ketään isoa tähteä. Se on aika tuolla. Ei ollut, vaikka niin kuin esimerkiksi silloin Michael Beck ja sitten James Remar on siinä, joo, jengissä, joo, mutta joo, ei ne varmaan siihen aikaan ollut kauheasti vielä tehnyt filmejä, että no, eikä niin olihan siellä niin sali. Niin, Sali, David Patrick Kelly. Niin. Se sairauksen siinä alussa ampuu. Joo, kyllä. Joka pistää sen shown pystyyn, että varjoiksit oli ne, jotka murjoivat. Nimenomaan, kyllä. No. Joo. Kunnon nilkkirooli. Joo, ja siis siitäkin vittu se kyllä osaa. Joo, niin, joo, se osaa se täydellisesti. Ja mulle tuli mieleen, se oli aivan mahtava se, että se, ne on siinä niinku kioskilla puhumassa. Joo, se kiskakaan. Joo, ne, se ottaa, heittelee siinä niinku jengille karkkia, tässä syötkää tästä, syötkää tästä. Se muija kysyy, että hei vittu, sä saat velkaa mitä 10 bucks tai jotain. Niin. Sitten se kääntyy. For what? Joo, joo. Ja sitten seuraava kohta. Vittu, niin, mikä mulkku. Joo, joo. Se on kyllä ultimate mulkku. Joo, ja kyllä osaa sen. Ja sitten mä, siis se oli kans tosi hieno oivallus siinä. Se, että niinku, miksi sä teit sen, sitä kysyi sitä loput. Miksi sä ammuit sen sairauksen? Vittu, mä tykkään tehdä tämmösiä juttuja. Niin, mä vaan tykkään tehdä tämmösiä juttuja.
ei siinä sen kummempaa sitten. Ei ollut mitään niin kuin semmoista salaliittoa, että okei, kun me saadaan tää äijä päiviltä, että me vallataan niinku. Niin, ei mitään niinku, ihan huvin vuoksi vaan. Mä tykkään nyt vaan tehdä tämmöisiä niinku crazyja juttuja. Joo, joo. Ja niin kuin, mä niin kuin heräs kysymys, miten sen jengi, niin onko niitäkin ihan ok? Ne voi kuolla, saatan, niin. Jos tää yksi tykkää tehdä niin kuin tämmöisiä crazyja juttuja. Joo, kyllä. Joo, ne on aika semmoisessa, että se, mikä sen hahmon nimi nyt oli? Siis se oli nimenomaan... Kenen hahmo? Siis tämä. Niin, eikö ole? Siis se on, mikähän sen, niin, hetkinen. Se oli joku viiselta, joku vastaava. No se sopii sain hyvin. Nyt mä unohdin sen. Joo. Itsekin, just sen katoin, niin se ei ole kauheasti tapetilla siinä elokuvassa. Ei niin, olekaan. Niin ei muutenkaan niiden nimet. Warriorsin keskuudessa ehkä enemmän ne heittelee niitä, että toi on Rembrandt ja mikä ikinä. Mutta sen jengi, niin se on semmoisessa aika alisteisessa asemassa mun mielestä siinä. Ne ei kauheasti puhu niin kuin, se muu jengi niin kuin mitään. Se on ainoa, ketä sitten on. Se on se kova ääni siinä. Ne on varmaan just menee vaan sen mukana. Niin, se on niinku, niin. Varmaan tämä jätkä, vaikka se on pieni kokonen, niin se on varmaan just semmoinen, että se tekee vaan niinku crazyä juttuja. Huvin vuoksi. Niin. Että okei, toi on kova jätkä, mennään sen mukaan. Niin kuin, joo. Joo. Warriors. Se on tosiaan Walter Hill ohjaaja. Mitä mieltä olette Walter Hillistä niin ohjaajana? Tämä on hyvä, mutta mä oon kyllä tykännyt melkein järjestää kaikista sen. Joo, ne on semmoisia äijäfilmejä, tiedätkö? Siis... Siinä ei taida olla ketään niin kuin, ison, siis varmaan jokaisen ison toimintatähden kanssa se on tehnyt jo. Stallonen kanssa se teki se Bulletproof, sitten teki Schwarzeneggerin kanssa se teki ton Red Heatin. Joo. Sitten okei, Chuck Norrisin ja ei, jos... sen kanssa. Eikä Seagalli, eikä Damme. Sitten se on tehnyt Bronsonin kanssa se on se Hard Times. Niinpä, juu, niinpä. Ja sitten on tietysti mun mielestä ehkä kenties ainakin yksi parhaimmista Walter Hillin filmistä, niin ei pidä unohtaa Extreme Prejudice. Joo. Powers Booth ja Nick Nolte, niin se on mun mielestä, niin kuin, siis sehän on mun mielestä... Se on sellainen Predatorin esiosa, koska siellä on myös niitä kovisäijiä, kun ne tulee sieltä auton, niin kaikki on jotain helvetin korporaali sitä ja sitä kaikkea helvetin. Se on vähän niin kuin, mulle tulee mieleen, että vähän niin kuin tiedätkö, Predatorin äijät menisi tiedätkö, niin. Wild Bunchiin, tiedätkö? Joo, se on. Se on, niin kuin, se on Walter Hillin versio. 80-luvun versio Wild Bunchista. Joo, ehdottomasti. Muuten aika kova. Streets of Fire. Streets of Fire. Sitä muuten on nähnyt en niinku miljoonaa vuotta. No niin. No mä sanon. Hyvä homma. Ja se menee vähän semmoisen Eikö se ole niinku musikaali? Operaa semmoinen meidän niinku action. Eikö siinä ole Vince Neil jossain pienessä roolissa? Mun mielestä. Kuka? Vince Neil. Who that be? Ton Boysonin laulaja. Ei kun ton Mötley Crüen laulaja. Ah, okay. Miten sä sekoitit Boyzone ja Mötley Crüe? Ei vaan Boyzone. Ai Boyzone. Se on Boyzonein laulaja. Mitä vittua? Mistä sä edes tiedät semmoista? Mitäs Arturi, onko sä niin kun... Mitä mieltä oot kanssa? Niin. No en oo millään tapaa vastaan. Niin, sen voin ainakin sanoa. Niin kun. Meilläkin tuolla kotopuolella silleen ei enää niin paljon syödä kyllä lihaa, että tehdään aika paljon kasvisruokaa ja sitten tyyliin ehkä kerran viikossa ehkä enemmän niin semmoinen lihapitoisempi homma. Kasviksista saa ja mitä loihdittua. Niin oikein. Ja siis toikin... On, kyllä se tänä päivänä. Ja siis toikin just siitä, kun mäkin niin kun olen enemmän keskittynyt siihen niin kun viimeiset pari vuotta, niin siis huomaa, että löytää niin kun kauheasti uusia, tiedätkö, niin kun, uusia ruokalajeja ja makuja sitten sieltä. Ja siis se, että niin kun, ei se, niin kun, jos se tuntuu jännittävältä, niin ei kukaan sano, että pitää kokonaan lopettaa, vaan kokeilee vähän. Kokeilee vähän erilaista tapaa syödä, tiedätkö. Niin. Koska, niin kun, tai vaikka se... nimenomaan vähentää sitten sitä, niin. Että... Niin. Pari kertaa viikossa sitten lihapitoisempi joku sapuska. Koska se on fakta, että tiedätkö, niin kun, siis se määrä lihaa, mitä perussuomalainen syö, niin kun, siis se on epäterveellistä myös jossain määrin. Ja siis se, että niin kun, joku voi sanoa, että joo, no ei se ole luonnollista syödä niin paljon kasviksi, ihmiset on lihansyöjä, mutta niin kun, ei pidä paikkaansa, koska niin kun, siis
ihmiset ei ole ikinä syönyt näin paljon lihaa kuin nyt syödään. Niin kuin, esimerkiksi sä mietit vaikka jotain niin 60-lukua, niin vittu ei siellä silloin niin kuin syöty joka päivä niin, niin. Jauhelihaa tai pihviä. Tai... Niin, sitten meidän satana puolustusministeri väitti silloin, että tota, et ennen vanhaa raavaa miehet sodassa, ne jaksoja tälleen. Niin vittu, siellä on jotkut niin. Historiaa, että tuli, vittu niillä oli satana pala leipää viikossa, eikä mitään niin, lihaa. Tai jotain velliä. Niin, mitä niin, vittua se äijä selittää? Niin, juu, ei todellakaan ollut varaa ruokkia Suomen armeijaa silloin, tiedätkö, niin naudan lihalla. Niin, ei semmoisia ollut olemassa yksinkertaisesti. Sepä se. Ja niin kuin vasta oikeastaan lihansyönti on niin kuin lähtenyt vasta niin kuin räjähtäen käsiin, niin kuin, siis vasta niin kuin ton... Siis teollisen vallankumouksen jälkeen, tai siis sanotaan oikeastaan niin kuin toisen maailmansodan jälkeen, tiedätkö, kun ihmiset alkoi vaurastua ja sitten tuli, tästä tuli standardi tämmöisestä tehomaataloudesta, niin vasta silloin on ollut niin kuin, tiedätkö, kaikilla varaa, että pystytään syömään. Mutta mieti, kun se tänä päivänäkin on se, että kun Kiina ja Intia se talous on lähtenyt nousuun ja nehän on ajatellut, että hei, länkkäritkin vetää jumalauta nautaa niin. Tuolla ja siellä on alkaa semmoinen 100 miljoonaa alkaa vetää yhtäkkiä nautaa siellä. Mm. Että miten paljon se tekee sitten tälle ilmastolle ja tälle maailmanmeiningille. Niin. Että sitä... me ei ajatella sitä, me vaan ollaan varmaan pidetty sormet ristit, että toivottavasti ne niin. Ei keksi sitä. Niin, toivottavasti ne ei, jos ne ei nyt vaan innostuisi niin. Siitä. Niin. Saatanan persernaamat, saatana. Ja mä mieluummin menisin, tiedätkö, pussiin, jos mä tietäisin, että hei, että mä nyppään nyt tuosta pussiin, niin vittu noin 12 tunnin kulkemaan vaikka Berliinissä. Mm-hmm. Että se on tuota... En mä menis. Ei mun tarvi mennä mihinkään. Mulla on, kato, mulla on siinä videohylly, niin mä näen siellä paljon enemmän kaikkea vaarallisia tilanteita ja maailmaa, kauko-itää ja kaikkea. Niin kuin. Helposti pääsee Roomaan. Niin, helposti. Nice. Kyllä kelpaa. Ja hyvin tuli, niin kuin sanoit, niin väriä tohon soosiin kyllä. Chilistä osa ja sitten loput ketsupista. Vai pistitkö sinne jotain maustetta? Suolaa ja tota, mustapippuria ja mitä muuta on laittanut. Että... Hyvinkin perinteikäs ja mainio. Oliko tällä ruokalajilla joku tietty nimi? No ei. Viimeksi me syötiin pummin paskaa. Sellainen pummin paskaa. Joo. Mutta tämä on justiin niin kuin... Niin kuin Arturi tuossa sanoi, että aika perinteinen ruokalaji. They've got one way out. They've got one chance. They've got one night. The Warriors. The Warriors, niin... Että... Mulla on vähän silleen, tiedätkö, niinku... Ekan kerran, mä muistan sen, mä ekan kerran kattelin The Warriorsin. Mm-hmm. Täytyy kyllä valitettavasti sanoa, että siis mä olin tosi pettynyt. Siis mä olin nuori, paljon nuorempi silloin. Ja siis niin ainoa, mitä mä tiesin siitä, oli se Gorehoundit ja leikkausjuttu. Että siinä hehkutettiin, että okei, tää on niin vitu kova leffa, tiedätkö, Walter Hillin väkivaltafilmi. Mm-hmm. Ja sitten niin nuorisen jengin kuvaus. Ja siis niin Suomessa kielletty. Ja mä olin nähnyt, tiedätkö, niin kuin justiin varmaan Extreme Prejudice ja tiedätkö, niin kuin, nähnyt niin kuin Last Man Standing. Aivan. Ja sitten mä niin kuin odotin niin kuin ihan erilaista leffaa. Tiedätkö, mä otan, okei, tää on tämmönen non-stop action film, että ne niin kuin ampuu ihan vitusti, tiedätkö, menee siellä. Sitten mä katson, että ei tässä edes tapahtunut mitään, niin kuin, ei tässä ollut mitään. Oho. Mutta se oli, siis mä... Myönnän, että olin väärässä, koska niin kuin nyt kun uudestaan katsoin sen tässä, niin mä pidän sitä niin kuin just niin kuin tämmönen gritty New York katuväkivalta, niin kuin mun mielestä mistari teosi, niin kuin sen ajan nuorisoelokuvista varmaan parhain mistoa, ainakin mitä mä oon nähnyt. Joo, on ehdottomasti. Mulle tulee vähän mieleen tommonen toinen leffa, vähän tota myöhemmin kylläkin ilmestynyt, niin tää Class 1984. Siinä niin. On vähän niin kuin saman jengi. Nuorisojengi ja sekin on aika gritty kyllä toi. No se on erittäin mihkeä kaikin puolin. Se ei ole kyllä vittunut masentavalle. Niin on. Vittusen opettajan kohtaan on ihan käsittämättä paska. Mä en sikipäivänä laittanut sieluani likoikin opettamiselle, jos mulla olisi tämmöiset taustat. Tai siis semmoiset uhkataustalla, mitä ne jätkät toisille äijällä. Joo, se on hyvä tää
mikä se oli Danny vai tää pahis, mikä siinä on. Mm. Niin, siis, vittu se on mulkua. Joo, ja rikas penska. Mutta niin tässä niin selvästi tässä Warriorsissa, niin tämä selvästi niin kuin, nimenomaan kun aikaisemmin puhuttiin, niin käsittelee, siis nämä on niin köyhin, nämä on niin kuin, siis niin kuin pakan pohjimmaisia, köyhistä perheistä tulevia nuoria, mikä varmaan niin kuin ainoa mahdollisuus siihen aikaan New Yorkissa, että niin kuin jotenkin selviytyä, niin kuin on niin kuin liittyä jengiin, että on ammattiurheilu. Ja mä en tiedä, minkälainen tosipohja tossa on siinä, kun siinä se Cyrus yrittää niin kun yhdistää kaikki jengit, että niitä on niin helvetisti. Onko se oikeesti ollut näin iso jengikulttuuri New Yorkissa? Ja niin kun se vähän naivi, se niin kun sitä, look at the numbers. Eikö se nyt 60 000? Niin, 60 000. Joo, there's only 20,000 cops. Joo, 20 000. Että niin kun, kuvitteleeko, että niin kun se vielä sanoo, että me aletaan perin niin kuin mafialta ja poliisilta veroja. Ihan kato se. Joo, se on vähän ihme. Mä luulen, että siellä ei mikään kotti tulee sillä. Ei. Joo, ja siis mitä alkaisi maksaa veroa? Niin kuin hetkinen, ei. Me soitetaan kansalliskaarti tänne. Can you dig it? Can you dig it? Se oli muuten hyvä. Se oli hyvä. Mun mielestä se oli hyvä puhe. Joo. Can you dig it? Muutenkin, että se oli hyvin se saatu, kun se heti kun se hammuskelu alkoi, niin, tai se tapettiin siihen, niin vittu sitä jengiä oli, siinä näytettiin, kun se oli oikeasti se oli kunnon kaos, mutta tuli ihan noin Landiksen leppat mieleen, kun se kaos lähtee läpi. Niin kaikki on semmoinen kunnon kaos ja semmoinen. Ja sitten se oli mun mielestä hienosti kuvattu, kun se jätkä jäi kattoon, niin kun se varjo, niin näki sen, että se David Patrick Kelly ampui sen. Juu. Niin näin. Näki sen silleen, että se oli mun mielestä hienosti kuvattu. Mm. Mut tavallaan niin kuin vieläkin, mä oon ehkä sitä mieltä, että siitä aiheesta saisi vielä enemmän. Sais. Koska siinä mun mielestä on aika hyvä high concept idea, että on jengi ja se on keskellä New Yorkia. Ja siis niin kuin, tällainen niin kuin Suomessa asuva henkilö ei voi ymmärtää, että ne kaupunki on tosiaan niin, kuin niin valtava. Että siis sulla on 100 kilometriä niin kuin matkaa toiseen kaupungin osaan junilla. Ja siis niinku mietti, sulla on kytät perässä ja niinku vielä niinku kaikki jengi perässä. Jengi yrittää saada sun päivillä. Että miettikää, jos tää sama porukka, mikä on tehnyt niinku esimerkiksi nää Ride-elokuvat ja sitten Night Comes for Us, jos ne tekis niinku oman version tosta, tämmönen urbaani kuvio, hakattais ihan vitusti. Ja sitten on niinku just niin kaikkea näitä mielikuvituksellisia jengiä, olisi joku Animals, mikä pukeutuu johonkin karvahattuihin. Joo, joo, elämän näkyy. Mun mielestä se oli just parasta, oli just nämä eri jengit, miltä ne näytti. Mun mielestä se oli paras, kun ne kiinalaiset tuli, niin ne oikeasti näytti jotain kiinalaisilta orjilta. Joo, joo. Että ne tuli silleen viimein pitu työhatut päässä. Joo, joo. Joo, tuossa on kyllä mageet ne jengit. Ja siinä muuten oli siis tosi realistista kielen käyttöä. Oli. Että niin kuin varmaankin just vaikka nyt tässä äsken puhuttiin remakeista, niin jos se tehtäisi remake, niin se olisi ihan paska. Niin kuin, ei varmasti olisi tuommoista niin kuin loukkaavaa kielen käyttöä tuossa määrin, mitä siinä oli. Mm. Ja todennäköisesti nykyään tehtäisi PG-13 elokuva. Niin se varmasti olisi näin. Ja mä tykkään siitä tavasta, millä Walter Hill kuvaa väkivaltaa. Siinä on käytetty hidastettuja, mutta ne on sellainen niin kuin, tosi strategisessa paikassa. Mm. Esimerkiksi siinä, kun se jengipomo ammutaan, se on hidastettu. Sitten se yksi jätkä lentää sinne tiedätkö, metron alla, se oli hidastettu. Ja sitten siellä lopussa, kun se heittää David Patrick Kellyä, niin kuin heittää siihen tiedätkö, puukoon siihen käteen. Joo. Mutta niin muuten siinä niin kuin esimerkiksi nämä tappelut, ne oli oikeastaan aika hyvin koreografioitu. Että niin kuin, no, voi kuvitella aika vaarallista, niin tuolla joku heiluu teikö pesäpallomailaa tossa. Jep, joo. Vaikka niin varmaan monesti niin ne on kyllä jotain bofferia tai jotain. Niinpä. Kuitenkin. Joo, ehkä se on se Craig R. Paxley niin kuin ammattitaito sitten. Siis hyvän näköiset tappelut siinä on. Mitäs jos tähtiä nyt pitäisi alkaa jakaa, niin 0-5. Mä antaisin 4 tähteä tällä aika helpostikin. 4 tähteä. 4.5. Mulla siinä vahva tunne on kyllä. Ei todellakaan, en ala nikkoa.
dissaamaan sun arvosanaa. Joo. Mä voin itsekin melkein mennä sinun tämän 4.5. Joo. Mitä, niin kuin Ville sanoi, että tavallaan silloin aikanaan vähän ehkä nämä naiviudet vähän häiritsi siinä, että siinä on semmoisia epäkohtia ja näin. No, kyllä tavallaan vähän vieläkin, mutta mun mielestä se oli vaan hauskaa. Niin. Että kyllä sillä antaa arvoa enemmän nykyisin ja tuota, tavallaan... Vittu sinun hyvä musiikki. Joo, niin. Tästä piti sanoa, se alkukohtaus on ihan vitun klassikko. Se, että kun se niin kuin näytetään, että... Oi. Siis ne on vähän niin kuin te sanoitte, että tämä oli mulle uutta tietoa, että tämä perustuu sarjakuvaan. Mm. Mutta siis ne on vähän niinku comic strippiä, että kun joku sanoo jotain. Hei, me mennään sinne vittu, ettei ottaa mitään aseita mukaan. Ai joo. Niin kuin sitten taas leikataan joku toinen. Mutta niin kuin ettei se puhunut, että tästä on joku toinen versio niin kuin... Että... No. Niin, ja sitten on semmoinen director's cut versio. Joo, ja siinä on tuota alkutekstit on muun muassa erilaiset, että kun se menee, se juna tulee, niin... Mä oon välttämään tunnelin, niin siellä aukeaa, niin kuin vaihtuu niin kuin sarjakuva. Lehti. No se on tehty semmoinen leikkaus. No, mun mielestä koska se on editoitu uudestaan. Mm. Mun mielestä se on koska silloin Blu-ray kun tuli, niin sitten tehtiin tämä uusi versio. Vittu mitä paskaa. Mm. Mietin jos joku vaikka Alien tuli suosta. Mm. Tehdäänkin siltä... Tähän tuli tämän sarjakuvamainen niin kuin leikkaus. Miks vitussa sä tekisit tommasta? Et se pitäisi niin kuin mun mielestä erottaa kokonaan tommonen tai alleviivaus. Tai ainakin jos haluaa tehdä niin kuin... Ainakin tarjota mahdollisuus siinä sitten katsoa se alkuperäinen versio. Niin. No, koska se alkutekstijakso on vaan... Se on niin kuin äärimmäisen hyvä. Mm. Heti kun siinä lähtee se ting, niin sitten mennään kyllä väreissä, vaan menee pari kroppia. Joo, siis itse asiassa kun mä katsoin sitä nyt tässä, eli me tehtiin tässä jaksossa sillä että me katsottiin niin tää jo aikaisemmin, koska me ei nyt kerätä katsoa tätä niin tässä ruoanlaiton ohella. Mutta niin kun mä katsoin sen, mä pistin sen Netflixistä niin kun, tiedätkö, omalle listalle, niin mun oli pakko katsoa, siis oli, kello oli tosi paljon ja mä annan sen nukkuun, mutta niin. Mä katson sen alkutekstijakson, että mä... Tää on kova setti kyllä. Niin kun, ja vähän kuin loin tunnelmaa sitten seuraavalla päivällä, että tulin mä katon sen. Ja sit en suinkaan jatkanut siitä, mihin jäin, vaan kelasin sen alkuun, mitä mä en yleensä ikinä tee. Mutta katsotaan sitä uudestaan tää alkudesi. Se on niin vittu hyvä. Se on erittäin hyvä. Kukas tähän oli tehnyt musiikin? No, muistatte sitä? Siis mä katoin sen, mutta mä en muista. Se oli joku Borson. Joo. Se ei mun sukunimi oli joku Borson. Tai se ei oo mistään muusta leffasta niinku tuttu. Ei myöskään niinku Walter Hill, koska sit hän tuli se kollaboraattoriksi se tota... Mikäs se nyt on se? Semmonen niinku vähän country-gitaristi. Mm. Tai semmoista rautaa, mikä on Southern Comfortissa. Ray Cooder. Niin, juuri kyllä. Joo, sehän on mun mielestä... Mä yhdistän aina Walter Hillin filmeitä. Sehän on tehnyt paljon Walter Hillin toi Ray Cooderi. Ja se on hyvä tekijä. Mutta se on omanlaisensa musiikki. Niin on, se ei ole sitä sopinut. Ei välttämättä niin. Mä veikkaan, että Walter Hillin niin varmaan suosikki kentässä on varmaan westerni. Että se varmaan fanittaa. Joo, kyllä. Hiukan näkyy tässä Warriorsissakin se semmoinen niinku tunnelmointi ja sitten siinä on niinku se lopputaistelu siellä, niinku mennään oikein vartavasti. Vaikka onkin merenranta, niin hiekalle niinku tuommoiseen kivaan ympäristöön, niin siinä on ehkä haettu vähän semmoista western showdown-hommaa. Ja niin kun, jos me nyt mainitaan tää loppu, niin meidän on pakko mainita tää. Warriors! Come out and play! Mitä on käytetty, eikö se ollut Twisted Sister käyttänyt se? Eikö ne tehnyt oikein levykin sitä? Come out and play. Okei. Joo. Ja siinä on samplattu toi justiin. Ja se on ilmeisesti ihan niin kuin improvisoitu vaan, että tee jotain. Okei, mulla on nää pienet kaljapullot, mä kilistelen näin. Mahtavaa. Joo, en mä tiedä, että se on improttu se kohtaus, mutta siltä tota... Patrick Keliltä se varmasti onnistuu, koska saa näytellä noin nilkkien roolit niin hyvin. Se on kyllä niin hyvä. Se on ihan niin kuin jokaisessa läppässä, missä se on. Mun mielestä kaikkein paras läppä tuolta David Patrick Keliltä on Commandossa. Se on niin tyyly. Se on taida tietää, mikä se on. Hey. Come on baby, you don't know what you're missing. Well, to me it looks like a nightmare.
fucking whore. Mitä se oli tehnyt semmoisen, että se olisi niin ansainnut kutsuttu suoraan? Niin, joo. Joo. Kieltäytyy meneen nussiin. Niin. Mutta se, siinä on myös kohtaus, mitä ei ikinä tehtäisi enää nykyään. Joo, joo. Siis ainakaan, niin kuin, ainakaan Hollywood-elokuva. You fucking whore. Se on ihan kylmä. Se on kyllä. Tämä on mikään mulla.